Teet sit välipäivänä, että sä pääsit pois siitä ympyrästä, mutta sitä mä tarkoitin, että itsellä se lähtee jo se edellisenä iltana siihen peliin valmistautuminen. Mm. Mä en välttämättä se peliin valmistautuminen ei tarkoittanut, mutta Savinainen sanoi, että hän katteli peliä, niin ihan varmasti toimin ihan samaa tyyliin. Mm. Että tuo sillä ehkä vähän vaikeampaakin jopa tuolla ulkomailla, koska mä en ole, kun ei ole ollut usein niitä läheisiä siinä lähellä, mä oon ollut yksin aina noissa reissuissa sitten, niin, se on vähän vaikeuttanut tietenkin sitä sitten, että ei ole ollut semmoista muuta elämää siinä lähellä silleen, että se on sitten ollut enemmän sitten kännykän kanssa kommunikaatiota sitten Suomeen päin, että siinä mielessä niin ehkä helpompi Suomessa saada sitä muuta elämää siihen ympärille sitten kuitenkin. Mitäs Marko, sä olit Ruotsissa, Sveitsistä on kokemusta pudotuspeleistä? No Ruotsissa meni. Mä luulen, lapset oli sen verran nuoria, että se oli niinku se normaali rytmi, päivärytmi toimi tosi hyvin.